Jos ajatellaan sitä, että kukaan, kun niitä on valtoja, hallituksia ja näitä herrauksia taivaan avaruuksissa, niin kuka se olikaan tämä väkevin näistä, eikö se ollut se pomo justiin se, jonka alamaisia nämä hallitukset ja vallat on. Niin mä kysyn, kuinka monta enkeliä tarvitaan sitomaan tätä pimeyden pääruhtinasta? Kuka tietää? Yksi enkeli. No, silloin meidän pitäisi nähdä, että sieluvihollinen on todella näin pieni, että hän on todella näin pieni, kun vertaamme häntä Jumalaan, kun häneen vertaamme. Tietenkin luonnollisen ihmisen verrattuna hän on väkevämpi, mutta kun meidät on asetettu Kristuksessa taivaallisiin, Jeesuksessa, Kristuksessa, hänessä, siis kysymys ei ole meidän omasta voimasta, vaan kysymys on Jumalan voimasta. Amen. Jumalan voimalla me teemme väkeviä tekoja. Älkäämme aliarvioiko sitä, mikä meissä on. Tuo suunnattoman suuri voima, sanoo Raamattu. Sinussa, jossa on pyhä henki, on suunnattoman suuri voima. Mutta se on saviastiassa. Jos me hohdettaisiin sitä kirkkautta, mikä pyhä henki on, niin ihmisten kattoisi, tuollahan tulee itse, mikäs tämä on päivä. Mutta kun se on kuitenkin täällä saviastiassa kätkettynä, mutta tietäkää me uskon kautta, että meissä oleva Jumala, meissä oleva pyhä henki on suurempi kuin mikään muu voima tässä maailmassa. Ja hänessä on kaikki viisaus. Hänessä on kaikki tieto, mitä hän voisi myös antaa meitä itse kullakin tilanteen mukaan, eikä hän jätä pulaa. Hän on puolustaja, joka ei poistu kahville, vaan hän on vieressä. Minä annan teille totuuden hengen olemaan teidän kanssanne iankaikkisesti. Poistuuko hän kahville välillä? Jättää yksinään meidät? Ei, vaan puolustaja, pyhä henki. Kiitettolko Herran nimi. Hän on meissä ja pysyy. Kiitettolko Herran nimi. Amen. Amen.